Ota pois tää mikin kierto. Okei. Raimo ja Kone antaa sulle luennon, mitä sä voit välttää olematta skämänen ja hikinen. Helvet. Näinä päivinä liian moni on tuplalikainen. Jengi ei vaan tiedä, mitä olla hygieninen. Raimo, kerro niille. No tää menee ulos kaikille. Limasille, pallinaamoille, HIV-positiivisille, narkeille, denoille, PV-rassajille, hintahtaville, inajille, satiaisia syöville, halvoille, virolaisille, kuorille ja erityisesti niille. Lantaa ajaville jutteille, tyhjien pullojen keräjille ja kaikki vitun kerjääjille. Myös bakteereille ja jalkasienille, pesereikkää hinkkaaville, kiseleville, kynaamoille, menkää pesulle, pesulle. Kuinka likainen yksi ihminen vaan voi olla? Pahimpi on ne haisulit, jotka liikkuu joukolla ja haisee oikein kunnolla. Mitä fajas aina sanoo sulle nuorempana, pese aina esinahan alta. Pahakkaina loskarva karvalta, varpaan välit hinkkaat hammasharjalla, mänty suovalla. Tai tee niinku ghetto ja olet karvaton, ylimääräiset karvat pois, uskon näin se on. Enkä mä sua kiellä ja hei sä siellä, sulla oli toi sama T-paita eilen päällä. Vitun köyhä hop hop, kipi kopi, mee nopeesti vaihtaa se, taikka vaihda posse. Hei, tsekkaa tota hönöä. Tiedän, se ei tunne dödöä. 10 metrin hajurakko on pakko, ettei saa likaista pöpöä. Hei Raimo, se henki haisee. Ongelmalle silloin vaikee, saatana, hankihammas tahna. Tai sit, sillä se on vaan yks tehona. Mieti jengii, ketkä luulet ollaan Afrikassa. No, eikä käy kuin kerran viikossa suihkussa. Homehtuvat omassa paskassa. Sinne ees tajuu, miksi jengi ei kuuntele, niitten juttu loppuu. Joo, mistä mikään ei tuu niitten kans juttua. Raimo ja Kone, yhdyn tähän tilanteeseen. Liikaa skämmästi jengi ulkon nykyään parveilee. Joka toinen haisee, toisin kuin mä vaan kiilän. Yliksen raitilla kiilän. Kuuntele kukku, ai ettei kuulu. No ei ole ihme, kuin korvasi tihkuu vaikkuu. Hanki topstikut ennen kuin ulkona liikut. Ihan pitu moni asioit leimaa näinä päivin likaisuus ja saasta. Käytetyt värkit sojottaa maasta, kaiken lisäksi koiran paska ja kuusen hajuastari edessä. Paikka ei voi vaihtaa, mulla on postaaminen veressä. Ja kolmonen on mesta, missä mä sippaalla ihan rapaa, se on pahaa. Ja noi vitun denat alkaa valtaa alaa. Kybäaikaa välikön kura lammikossa rypemässä. 3 likasinta niideriä pykälässä. Yrittää pummaa jotain massia, et pääsis soittaa. Mä en ikinä niit sponssa, mut kyllä ne aina jaksaa koittaa saada sympatiaa. Keskity siihen hygieniaan, tois kuvattava löyhkäs aiheuttaa jo psykedeliaa. Se on periaatekysymys, jos joku haluu haista. Mut ylenpalttinen skämäsyys on vitu paska maista. Joidenkin mielestä peittaamisen takia mestat on jo pilalla. Mun mielestä tollanen ilkivalta näyttää vitu kivalta. Haisulit jaksaa marista niinku ei ois tärkeä pääki. Koko palloa koko vitulla, joten pitäkää ne päätki. Tehkää niinku mäkin, peskää kätenne koko asiasta. Hoitakaa hommanne, kukaan ei vittu tikkaa vasikasta. Älä ole siis lokanen, mikä on valitettavan yleinen villitys. Mut lopeta se pillitys, jos sua likaisuudestasi dissataan. Päällesi pissataan, kuolataan, lopuksi vesellesi potkitaan. Saatana skämmäiset ihmiset, menkää haisemas mun nenä alta. Menkää kauemmaksi. Saatana. Raimo ja Kone sanoo, miten tää homma menee. Menkää helvetti, menkää Venäjälle haisemaan. Mä oon Venäjälle. Vitun kämmäset ihmiset. Saatana. Helvetti. Okei. Tää on tältä kertaa. Mä oon poissa.